kyllä siinä ensimmäisen erän heti alussa niin saatiin luotua Tepsin maalille määrätulainen paine ja sitä kautta maalintekopaikkoja, mutta huonolla lopputuloksella sen jälkeen muutama lepsus ja Tepsi pääsi eteen, mutta ei joukkue sillä tavalla niin hermostu tai joudu paniikkiin, vaan me tiedostettiin kuitenkin se, että vastassa on sellainen joukkue, joka viime viikolla voitti Kalpan ja haki Jyväskylästä, Oulusta pisteitä ja niin päin pois. Eli joukkue, joka puolustaa huomattavasti paremmin kuin aikaisemmin, ja se tuli kyllä tänään esille. Valtava määrä, pystytään luomaan maalintekopaikkoja, mutta oli myöskin kuuma maalivahti vastassa. Ja kun sitä tarpeeksi yrittää tekee, niin kyllä ne jossain vaiheessa sitten rupeaa tippuun. Ja Savinainen hattutemppu, se on hieno saavutus. Kuparinen, Huhtala, koko ketju, niin oli kyllä meillä tänään se ehdoton voiton takuu, tai ne pojat, ketju, omalla pelillään, niin oli ne, jotka meille tämän pelin tänään voitti. Eli kyllä meilläkin parantamista on, mutta että tiukan työn jälkeen ja kuitenkin tiedostetaan sen, että vaikka tässä on aina sanonut sitä, että näitä ei voi tehdä kuin vaihto kerrallaan, että vaikka ollaan tappiolla tai johdossa, niin seuraava vaihto on tärkeää ja tänään se toimi loppujen lopuksi. Joo, kiitos. Ensinnäkin onnittelut Sille ja ennen kaikkea Pekalle. Loistava joukkue. On taistelu, on taitoa, on luisteluvoimaa, on kaikkea mitä hyvä joukkue tarvii. Ja siitä onnittelut heidän valmennustiimille, että on tehty erinomaista työtä. Sen verran tuohon ottelun alkuun, niin kuin Pekka mainitsi, niin näin huono valmistautuminen, niin se on selvä asia, että se tulee mun vastuulleni, että miksi näin voi olla. Sama toisen erän alku, kolmannen erän alku ja anteeksi antamaton ilme. Sulla on vajaa 6000 ihmistä kotiyleisö edessä, niin ton enempää ei voi hölmöillä ja toi ilme, toi taistelu, mitä meillä on ollut. Meillä oli Jyväskylässä puolet ryhmästä paikalla, ketä putosi mihinkin juttuun, oli silmät oikeassa asennossa. Tämä oli todella häpeällistä, ja mä korostan vielä, että myös Atte Engrenille niin ei mitään taistelua hänen edessään. Hänet jätettiin kerta kaikkiaan yksi. Ihan uskomatonta. Täällä on maksava yleisö paikalle, meidän joukkue toimii näin kuin se toimii. Ammattipelaajia. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tämä tulee mun vastuulle, se on päivänselvä asia. Mutta kyllä mulla ensimmäinen tunne on erittäin suuri häpeä. Jos me mennään puhtaasti näihin tilanteisiin, niin totta kai voidaan puhua systeemistä ja kuka tekee sitä ja tätä, mutta näin siis karkeita, valtavia virheitä, mitä meidän pelaajat yksilötasolla teki, ketä juoksee vastaan, kenen lavasta haetaan kiekko pois ja niin ja näin. Totta kai Ässät oli erinomaisen hyvä tänään ja ei ole turhaan puhuttu vuoden joukkueesta jo tässä vaiheessa kautta ja toivotan hänelle todellakin lämmintä loppukevättä. Mutta se, että millä tavalla sä hävit, virheitä me tehdään kaikki, mutta tämä tapa, miten se tehdään kotiyleisö edes, tämä on uskomatonta. En olisi uskonut sen aikaa, mitä mä oon tässä ollut, että me tällaiseen taaperukseen joudutaan. Kiitos.